Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Kuten me kerroin viime jaksossa, niin meidän kevyt peili saapui ja nyt me päästään asentamaan se paikoilleen. Me haluttiin tänne sisään siis melkein ihan koko vartalopeili. Ja oikeastaan ainut kohta, mihin me saatiin se mahdutettua, niin oli tämän meidän sivuliukuoven ja sitten tämän väliseinän luukun välissä. Mutta tämä meidän peili on sen verran kapea, että me saadaan se just mahutettua tähän. Meille oli tärkeää saada pakuun myös tiskien kuivattamiselle ihan oma paikka, ettei tarvitse kuivata niitä sit heti pyyhkeellä ja sen jälkeen sit kuivatella niitä itse pyyhkeitä. Joten me päätettiin rakentaa sitten tänne meidän keittiön yläkaapin, oikeimmanpuoleisen kaapin sisään ihan kunnon kuivausteline. Niin tänne saa hyvin sit astioita kuivamaan, että tänne mahtuu ihan isot lautasetkin ja sen lisäksi täällä on myös välineille vähän omaa kuivatustilaa. Ja minä uskon, että tämä kyllä helpottaa tosi paljon meitä ja ollaan varmasti tähän valintaan tyytyväisiä. Monessa jaksossa on tullut mainittua meidän tulevat liukuelementit. Ja muistaakseni takaosan rakenteet jaksossa rakennettiin niitä varten tommonen uppolaatikko. Ja nyt on tullut vihdoinkin aika jatkaa niiden parissa. Ja mä aiotaan rakentaa siis tuohon laatikkoon alimmaiseksi siitä esiin liukuva ruokapöytä, jonka ääressä voisit istuskella tällä viime jaksossa rakennetulla sohvalla. Ja pöytälevynä me hyödynnetään tässä muille muutamien kolhujen ja rikkoutuneiden kohtien takia kelpaamatonta mustaa pöytälevyä, niin se sopii meillä tähän ihan hyvin. Ja ruokapöydän ylle tulee sitten taso, joka aukenee, jossa tulee olemaan sijoitettuna meidän keittoliesi. Me haluttiin sille ihan oma paikka, että sitä ei tarvitse aina kaivaa jostain esiin ja laittaa sitä takaisin johonkin. Et me haluttiin, että sillä on ihan oma paikka, josta sen voi sitten liuuttaa esiin, kun sitä tarvii. Ja tässä ruokapöydällähän pystyy sitten halutessa myös työskentelemään, että jos en halua vaikka olla tuossa seisomatyöpöydällä, niin sitten voi avata tän ja olla näin päin tässä tietokoneella. Niin kyllä tässä kelpaa istuskella. Mä aiotaan vielä maalata nämä kolhut täältä kyllä piiloon mustalla maalilla ja sitten myös nämä päätytulpat tästä mustaksi.
Ja koska me ei saatu tuonne Pakun kylpyhuoneeseen laattoja, niin minä halusin ehdottomasti tähän keittiön välitilaan vähän laattaa, jotka suojaa sitten samalla myös roiskeilta, mitä täällä keittiössä syntyy. Me valittiin tämmöiset pienet, kevyet, valkoiset, tämmöiset kiiltäväpintaiset laatat. Ja kun me ei olla myöskään ikinä laatotettu, niin me otettiin heti ihan kunnon haaste taas vastaan, kun minä halusin, että tehtäisiin niinku kalanruodolla ja vaaton välitilan seinän niinku puoleen väliin saakka. Mutta me käytiin sitten vaan hommia ja käytiin heti ekana laatotuksena tekemään tämmöistä kalanruotolaatotusta. Hahmottelun ja valmistelujen jälkeen me käytiin sitten kiinnittämään noita laattoja tonne seinään. Kuivumisen jälkeen me päästiin lisäämään sit musta saumalaasti, joka sopii hyvin just esimerkiksi tähän keittiön altaaseen ja muihin mustiin kohtiin. Ja täytyy sanoa, että me kyllä selvittiin taas paremmin kuin me uskottiin ja odotettiinkaan. Ja tämä keittiö sai kyllä ihan uudenlaisen ilmeen.
Me myös hiottiin ja maalattiin meidän vanha talouspaperiteline uusiksi, niin siitä tuli nyt tämmönen musta ja se pääsee nyt sitten mukaan tänne meidän keittiöön. Ja sitten tähän tulee varmaan myös vielä jotain kiskoa ja muuta kivaa tähän keittiöön. Me arvottiin viime sunnuntain videon kommenttiboksissa tämmönen meidän tarra teistä yhdelle. Ja niin moni olisi teistä tämmöisen halunnut, niin me arvotaan nyt tänään vielä toiselle onnekkaalle tämmönen samanlainen tarra, mutta tällä kertaa Instagramin puolella. Eli mene Instagramiin Pepetövään tilille ja siellä löydät sieltä uusimman kuvan kommenttiboksista arvonnan, jossa voit voittaa tämmöisen tarran. Seuraavassa jaksossa viimeistelyt jatkuvat. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.